Moikka! Minä olen Happosen Tiina ja haluaisin kertoa teille lyhyesti siitä, miten minä tulin uskoon. Minun äiti oli uskovainen ja minä pienenä kävin seurakunnan pyhäkoulussa. Ja minulla oli paras ystävä, joka oli myös uskovainen, jonka kanssa me yhdessä käytiin sitten seurakunnassa. Ja yläasteelle mennessä kaikki uskovaiset kaverit oikeastaan jäi, koska niitä ei ollut siellä paikkakunnalla, missä minä asuin. Ja pikkuhiljaa yläasteen aikana koko se usko jäi pikkuhiljaa taka-alalle ja unohin kaiken sen, mikä mulle oli aiemmin ollut tärkeää. Sitten yläasteen aikana kavereiden innostamana, voisiko sanoa, aloin kokeilla alkoholia ja tupakkaa. Ja pikkuhiljaa sitten jäin enemmän ja enemmän kiinni siihen alkoholiin. Siitä tuli semmoinen melkein joka viikonloppuinen tapa. Ja vuosien aikana välillä oli kausia, että join vähemmän, mutta aina se oli sellainen iso osa elämää, se niin sanotusti juhliminen. Ja jossain vaiheessa mä aloin seurustella miehen kanssa, joka myös oli kova käyttämään alkoholia, ja sitten me yhdessä juhlittiin. Ja meidän kaveripiiri oli myös semmoinen, että ihmiset käytti enemmän alkoholia siinä kuin olivat käyttämättä. Ja jossain vaiheessa tuli minun 18-vuotis syntymäpäivä. Me oltiin silloinkin kapakassa kavereiden kanssa. Ja oikeastaan melkein ainut, mikä siitä illasta jäi mieleen, oli se, että kotimatkalla taksissa sammuin oksennusrinnuksillani. Ja se ei todellakaan ollut enää minkäänlaista juhlimista siinä vaiheessa. Yhtenä yönä sitten oltiin taas tulossa kapakasta kotiin ja minä itkin siinä ja sanoin minun miehelle, että onko tässä oikeasti minun koko loppuelämä. Mä olen vasta 18-vuotias ja minä en pysty lopettamaan juomista. Ja sinä yönä minun mies, joka ei ollut uskovainen eikä uskovaisesta perheestä, oli rukoillut, että jos sinä Jumala olet olemassa, niin auta meitä. Siitä muutaman vuoden päästä meidät kututtiin sellaisen kadun kansan joulujuhlaan, minne oli kutsuttu niin kuin näitä ihmisiä myös, jotka joivat ihan viikollakin ja olivat alkoholisoituneita, mutta me oltiin ihan yhtä lailla kiinni siinä alkoholissa kuin hekin, vaikka me viikot pystyttiinkin elämään ja käymään töissä niin kuin muutkin. Siellä tilaisuudessa minä tein uskonratkaisuni ja siitä kuukausi myöhemmin minun mies teki kotona uskonratkaisun. Se oli vuonna 2000, eli tässä on nyt aika pitkään taivallettu uskontietä. Ja monia asioita minä kadun omassa elämässäni ja toivon, etten olisi niitä tehnyt. Mutta se, että minä tulin uskoon ja annoin elämäni Jeesukselle, niin sitä minä en ole katunut yhtenäkään päivänä. Se oli siinä.